Laitetaan taustalle minut itseni, eli minut. Tää kuva otettiin eilen. Nyt mä haluaisin kiittää tämän videon noita faneja. Ihan uskomattomasti on katsottu jo 250 kertaa. Ja tykkäyksiä ja kommentteja satelee koko ajan. Täällä näin. Näitä näkyy. Joka kommenttia tulee. Mun mielestä tää on oikein onnistunut. Musta on niinku tässä tulossa niinku YouTube-julkkis. Porukka saattaa mua tuolla kadulla jo tunnistaakin jo, kun mä kävelen. Et mulla ei varmaan sitten se enempää kuin suuret kiitokset kaikille mun faneille ja niin edelleen ja niin edelleen.